Se on repamies. Kaikki saa turpaa. Voi vittu räjähti. No niin vittu mä annan turpaa teille. Voi saatana. Ei. Tähän kohtaan sopii kyllä ihan hyvin. Girls go body, turning around. Pääsinhän sairaalasta pois. No, siinä on se minun Mazda. Saavi. Mitä musiikkia laittaisi? Nyt tiedän. Girls go body. Ei. Seuraava. Pounchika, wow wow. Voi vittu, miten paska biisi. Mä menen tuhansien autojen maahan. Vittu kaikki sai siellä turpaa saada. Mä oon entinen MM-mestari. En mä tiedä missä lajissa. Meten ois puhelinkoppi. Vittu joo saa turpaa. Mä näin sut. Tuu esiin. Kuole. Täällä. Mä en oo turvassa.